Sitten seuraava haaste. Korja ja tankka. Boonuksena 10 lintua pitää pelästyttää soittamalla torvea. Ei ajeta sillan kautta ja löydetään jostain pankki, mikä se on, kurpitsa. Onko se kurpitsa? Kai se joku semmoinen. Korjaa ja tankkaa ajon kuorma-autot käyttäen yhtä noista. Sitten toimita tukit sahalle. Ja nyt tässä sanoo, että tämä missä ollaan, niin tarvii nyt polttoainetta. Sitä ei ole. Meidän täytyy mennä tuonne tankkaa polttoaineautolle. Näin. Tää kyllä voisi, tai tässä on siis tota polttoainetta, voisi olla. Mutta se on vakavasti vahingoittunut ja tarvitsee korjausta. Me täytyy ottaa kartta esiin ja vaihtaa siis nyt jo kolmanteen kuorma-autoon, jotta voidaan korjata. Täällä on tää damage on tapissa. Kartta, tuolla on B66. Tuplaklikkaus tota. Ja nyt se sanoo, että tässä ajoneuvossa tämä, mikä tämä utility attachment, no sitten on, mutta siis tämä koppi. Ja sillä voi, siellä on korjaustarvikkeet sitten. Mennään uudestaan karttaa. Ja no tämä on ihan suoraa vaan, ei tässä sitten mitään se ihmeempää. Ja töötti oli, mitä se nyt tuli? G. Eli nyt, jotta saa ne linnut pelotettuja sen, niin töyttäilee tässä vaan matkan aikana. Tos meni jo heti kaksi, niin kuin näin. Oho! Niin mä nyt ajoin. Tää ei vissi ollut hyvä idea lähteä tätä kautta. Jostain syystä, kun mä käytän näppäimistöä, niin tää ei ota huomioon polkimia ollenkaan. Mulla on nyt kaasu pohjassa, kun tööttää, niin tää pysyy. Mä et sit ei sen ykkösen joku piti näyttää. Siis tööttäillään se tää siellä täällä, niin se pitäis kyllä siitä lähtee. Nyt se pysähtyy. Nyt ottaa kaasupoli ylös ja painaa uudestaan. Mielenkiintoista. Täällä tulee nyt ohjeita tänne kulmaan, että mennään tänne Advance, valitaan Utility Attachment ja sitten korjataan. No se ei tullut kyllä täyteen. Korjataan lisää. Nyt loppu korjaukset. Vaihdetaan tähän ja mennään hakemaan sitä polttoainetta. Opetusosioita. Toki osassa saa kyllä tehdä ihan
hommia täällä, kun ne tekee, ne ei mene ihan kerralla läpi, mutta niin nämä ensimmäiset on ihan tämmöisiä helppoja, kuitenkin. Fill up, eli täytä. Otetaan oikein täyteen asti. Perfect. Mä en tiedä, oliko se niin täydellistä, mutta ajetaan takaisin. Taas lähti lintukarkuun. Se on silta, siitä ei sit ajeta, kun lähdetään tukkeja viemään, jos haluaa kaikki bonuksetkin talteen. Nyt se taas neuvoo tuolla, että tää advance säiliö täytetään. Se oli siinä. Vaihdetaan tähän. Tässä on vähän erilaisia nää. No. Tööppiä näköjään. Taas lähti vaksilintua. Mä en tiedä, joku ilmat on pelotettu. Saa sit varovasti, tää saattaa kiepahtaa kylöjälles. Saadaan samalla alustapistoja. Voidaan sit massata jossain välissä. Tää pitäis löytyä jossain joku tönö. Meidän täytyy mennä sen pihan, vaikka mä yskäsin. Muinikkää yskästi. Niin, niin siellä on se. Mikä se oli, kurpitsa? Tuo tuossa. Tässä on nyt sellainen juttu, että tämä käsittely voi olla vähän hankalaa, siinä meni aitakin. Jos ei tämmöisen ole tottunut, niin voi olla hieman hankala. Noin, nyt se on ruiskastu. Rutat. Peilit ja vois peruutella tätä niinku oikeekin kuljetta. Hops, se kääntyy vähän turhan vauhdikkaasti. No, se kivasti pörähytti. Nyt on muuten kiva tietää, millais meidän käytössä. Otin tuolta asetuksesta musiikin pois, että toisiko Spin Tireissa sinne tässä Mudrunnerissa, niin kun lähestytään tuota sahaa, niin siellä rupeaa, missä se muuten on, suoraan vaan pistetään nyt sitten tonne ja tonne.
Niin, kun lähestytään sahaa, niin siellä rupee rokki raikaamaan. Sitä ei siis nyt kuulu, kun mulla on se musiikki kytketty pois sieltä. Noin. Eli siinä on korjaaja tankka.